kesämökillä vähän vermeitä siihen levälle. Morjesta vaan. Helteet sen kun jatkuu, mutta pakko jotakin aina yrittää tehdä, kun ei malta olla paikallaan. Ja viime kesänä jo mainihin asiasta, että pitäisi hommata semmonen Alaskan saha. Siellähän kommentoi, että rakenna itse se Alaskan saha, mutta sen verran iso projekti ruveta itse tekemään, että en viittinyt, niin minä tilasin Vevorilta nytten mökille suoraan valmiin Alaskan sahaan. Sitten sitä Alaskan sahaa varten tilasin 100 suurin piirtein, niin saapi tommosen ison jytkyn moottorisahan. Kokeilla minkälainen on halpa 100 kunnon tukkisaha. Vähän kontorta pölökkyä siihen muahan ja tuolla mönkien kärryssä on nyt se viime kesänä kaajettu iso kuusitukki. Alumiinitikkaat ohjuriksi. Aloitellaan kuusitukista ainakin harjoittelemaan. Siellä takana on sitten se yksi kontortamännyn tukki tai pölökky. Jos mä osaan tuon kuusitukin sahata, niin pitää joku päivä sahata kontortastakin tuppilautaa. Lähdetään kokeilemaan mitä tekee tuollaisella 100 sahalla ja jos se vähänkään pelaa, niin sitten isketään tuo Alaskan saha siihen kiinni. Se Alaskan saha on semmonen lempinimi tälle moottorisahan lisälaitteelle, millä voi sahata tuppilautaa. Tavoin sillä sahata vaikka ihan täyssärmästäkin lautaa, jos saa sivukantit niin sanotusti puhistettua, mutta se tuppilauta on helppo sitten vettä sirkkelin läpi. Siinä on vähän sahapennissä ja teräkettyöljyä, niin ei muuta kuin ruvetaan touhuamaan. Tuo Alaskan saha on aika pitkä, että periaatteessa lyhyelle laipalle, niin mä epäilen, että se pitää vähän lyhentää sitten jossain vaiheessa se. Siinä on tuo laipan suoja ja tässä on pitkä laippa tässä sahassa ja sen takia otin tämmöisen 100 sahan, kun tässä oli vakiona jo tämmönen 20 tuuman 50 senttiä pitkä laippa. 1/6 ketjulla 0325 76 vetolenkki. Tässä on pitkä laippa, niin ei kannata tuota omaa kallista huskin sahaa tähän poltella, niin se on sama tämmönen 100 sahaa sitten ostaa siihen varten. Mä tarten toista sahaa, ei sen puolelle. Jos mä vähän pellaan, niin mikä siinä? Korvatuluppi ja langan nokassa. Teräketju. Että kattokaa miten mahtava kompikannukin tuli tämän sahan mukaan. Tässä on 2 litraa karkeasti. Mennäänkö tähän pennassa? Sitten on tuolla tuo sekoitusmitta. Suppilokin löytyi mukaan. Tämä oli viimeisen päälle saha. En mä tiennytkään, että se on tommonen kompikannu. Tuonnehan voi teräkettyöljyn panna sitten tonne pienempään säiliin. On se ihan käsittämätöntä, että 100 saapi tämmösiä 58 kuutioisia moottorisahoja. Tää on ihan käteen kuule istuva saha. On pikalukot ja kaikki. Imu on tuossa. Samanlainen suodatin patruuna tai tämmönen runko niin kuin on monessa huskinkin sahassa, tämmönen ihan kunnon suodatin. Siinä on tuo tulupahattu on tuo. Tuommoinen. Siellä on kytki ja tämmönen urakytki. Jäätävän pitkä tuo laaja. Sulla on heti semmonen Amerikan metsurifiilis tuosta. Otetaan teräketju tuolta ja pannaan se tuohon paikoon. Piti jakke ristipäämeisseli tähän teräketjun kiristykseen. Tämä on hankalassa paikassa tuolla
laipan juuressa tää ruu. Tosiaan tässä sahassa sitten, niin missä se täällä on? Tää niin sanottu kaarnapiikki on irti. Ja mä en painuttaa paikalleen tää kaarnapiikkiä, kun ruppeen tuolla Alaskan sahalla toivon mukaan sahaamaan, että se ei jää haitolle sitten tänne, kun ruvetaan työnnättämään, niin se kannattaa jättää nytten pois. Se on siis siinä. Ei muuta kun ruvetaan kokeilemaan käynnistysyrityksiä. Ja tässä ei näytä mitään primeripumppua olevan. Tuossa on joku kumituluppa ja tuolla on joku vastaava kumituluppa. Tappokatkasi on tuolla ja imu. Ruvetaan kokeilemaan, lähteekö se käyntiin. Pannaan tappokatkasin päälle ja imu päälle. Ja imu ei näköjään lähe, kun painaa liipasinta. Se pitää käsiin sitten tökätä. Oho, täällä on muuten puristuksia täällä sahaa. Ei saa. Miten tämä on näin jäykkä nykäästä? En mä kyllä maata vasten ruppea tällä. Sehän hörähti. Paakita käy. Oho. Öljy lentää niin kuin öljykukku toivoo. Hyvin voiteltu. Kierroksia saisi ottaa enempi tuo saha, vaan heti meni löysäksi tuo ketju. Hyvin voitelu toimii, kun öljy lentää ihan sumuna tuosta ketjusta sinne. Herkästi lähti käyntiin, vaikka nurraksas nykäästä. Työkalupakissa oli niin hieno viilakki. Aivan uskomattoman hyvä viila. Viilan pää vielä. Mutta miten mä sääjän tuota kaasaria, kun siinä on samanlainen tuo ruuvi näyttää olevan niinku huskissa, eli semmonen tähtipää. Lyhennettäpä tämä pölökkö. Mulla ei ole nyt sitä tähtimeisseliä mukana, millä säädetään kaasaria, ja tuossa Vevorin työkalupussissa ei semmoista oo. Siellä lukee vihkossa, että kaasuttimen säätö vain valtuutetussa huoltoliikkeessä. Nyt kun me sitä Alaskan sahaa varten tarvitaan sitten tähän tämä ohjuri, joka on nyt nämä alumiinitikkaat. Ja tässä on aika paksu tämmönen tyvi, kun tää on tyvipölökkö, niin tämmönen trumpetti. Mä katkasin tuosta vähän lyhkäisemmäksi, niin ne tikkaat sitten yltää siihen toiseen operaatioon, niin tuosta pannaan tuo pölökky poikki. Samalla testataan tuota sahaa, mutta siinä pitäisi kierroksia saada kyllä nostettua ihan selkeästi. Mutta tyhjäkäynti on kyllä ihan hyvä ja lähtee ottaa kierroksia. Tarvitseekohan imua panna päähän? Sehän purree. Tuosta on suorempaankin voinut sahata. Vahingossa meni. On kyllä mahtavan lämmin keli. Mennään vähän se kameraan, se aurinko paistaa, vaan on kyllä mukava touhuta pihalla, kun ei tarvitse pale. Eikä on nyt tässä niitä elukoitakaan. Tuota löytyy kuule ihan työkinttaat tuota paketista. Täällä oli näitä kiiloja. Mulla tuli jo mieleenkin, että mä en muistanut hommata kiiloja sitten, kun ruvetaan sahaan niitä lautoja, koska sehän ei saa kiristää laippaa, mutta täällä tuli onneksi. Onko täällä 2 vai 3 kiilaa? 2. Vähän niinku kaatokiiloja. Mulla ei semmosia oo. Pannapa ne tuo. Siinä on aika paljon rautaa, alumiinia, terästä. Se vehke, se menee vähän aikaa varmaan kun ruuvailee nämä toisiinsa nämä kamppeet. Ja tuolla on sitten
asteikot, millä määrätään sitten sen tuppilauan tai se sahattavan paksuus ilmeisesti. Se on siis siinä tuoraan. Sitten tämä läpyskä pitäisi taivuttaa heti tuon perään. Ei tuossa vaan tuo kuvassa, niin se vaan väännetään näin. Siinä se alakkaapi olla, mutta onpa isotoinen kasata tämä saha. Ja 20 tuuman laeppa, niin se on näin lyhyt. Tulee sahata kuin 30 senttistä alle puuta ennen. Pitäisi olla 36 tuuman laeppa. Mun se vaan kutistuu. Tuohon pannaan tuo ohjaan putki vielä, niin tuo liukuu tämä rauta sitten sitä putkea vasta pois. Se mutta tuo kontorta mänty nyt ottaa tuo sahattavaksi. Ei onnistunut tuo kuusi. Siitä on pitkää ruuvilla kiinni. Tuosta ei kärsi nyt laeppaa työnnättää läpi. Ja nyt näyttää, että jokainen piena melkein koskee. Vähintään joka toinen tuohon puurunkoon, niin se voisi olla aika hyvä. Tuossa on ne 40 milliset ruuvit, niin tuosta saattaa pystyä menemään laipalla ali. Jos tuo tikapuu lähtee tekemään näin, niin sittenhän ne kaikki lauvatkin menee näin. Siinä mielessä tuo pitää olla semmonen mukavan sopiva jäykkä, vai eiköhän se siitä lähde ehkä menemään. No tähän demonstraatioon nyt ei haettaa, vaikka tuleekin pikkusen kierroja, mutta sitten jos oikeeta tekee, niin ei kärsi. Joku vettää 2-vitosella zetkalla tuolla tie. Tuo iso kuustukki, niin se ei nyt toiminut tuon 20 tuuman laipan kanssa. Tuo on todella kappeeksi jääpi tuo väli. Siitä just saisit pintaveon tehtyä nytten poikkeen. Mutta sitten tuo on niin leviä tuo kuusi, että ei me saada tästä kovin helposti tuppeen enää sahattua, niin sahattaan kontorppa. Siinähän kävi vähän huono sitten tämä tikapuuhomma. Tikapuuhan toimisi hyvin. Mutta meillä ei mahdu tämä Alaskan saha tähän paikalle. Ongelma on tuo liian lyhyt laippa. Vaikka 20 tuuman laippa on iso ja se tälle puulle on sit tosi hyvä, mutta kun tää väli jääpi näin kappeeksi. Ei mahdu nuo tikapuut tänne sisään. Eikä mahdu tänne sisäänjatkoonkaan. Se jääpi 3-4 millistä kiinni, että ei mahdu tähän toiseen tikapuun. Pitäisi porata tuonne laippaan ulommas reikä tätä varten. Ja tuolla on tuo kärkipyörä, niin se pitäisi osata sitten löytää se kärkipyörän leveys, että sen pystyisi porraamaan sinne. Mä laitan nyt tohon tommosen 5-6 tuuman lankun ja ruppeen sillä harjoittelemaan. Tehdään tämmöstä 2,5 metrin lankkua sitten tästä. Se ei haittaa mitään. Siinä on nyt tällinkin kohdalla lankku siinä. Se on aika suora, kun se on tasattu sillä tikapuulla kahtelin, niin tähän ei ole tästä lontollaan enää oikeastaan ollenkaan. Ei muuta kuin vaan sahaa tuohon ja lähettää ensimmäinen pintavettä tuosta pois. Ja sitten otetaan tuo lankku pois. Hirviä. Hirveä on rakennelma kyllä sahaan tämmönen lisälaite. Sitten mä saan tämän käyntiin. Tää pitää painaa ihan tolokuttomasti tuohon.
Mä saajin vielä pikkusen pienemmäksi tätä väliä tänne, kun näytti, että se on pikkusen liian iso se ensimmäinen säätö. Nyt siinä on semmonen, pois tulla jotakin, minkäänlaista tullen. Nyt tulee 2 tuuman lankkua. Tuomusta me kokeillaan tehdä. Saa päälle. Eikö tää lähekkää? En. Kyllähän tällä saa. Eikka siinä. On kuule pikkusen kallista tuppilauttaa, kun on kontorta mänty. Oikeinkin kommeita. Tästä tulee hyvä penkki, kun jättää tämän rungon tämmöiseksi. Oivalla. Lähteeköhän tää vielä käymään? Tää saa ihan testin vuoksi kokki. No. Täällä. Huonosti ottaa kierro kuumana. Heti jos sammuttaa. Laittakoon se meissari säätää. Kai se toi. Siinä oli semmoista Alaskan sahausta ja kyllähän tuokin halapa yhdistelmä 100 sahalla niin sai kontortalankkua tehtyä. Tuo laippa on ehdottomasti vielä liian lyhyt, tuo 20 tuumainen. Pitäisi olla 22 tai mielellään 28. Sillä 28 laipalla mä epäilen, että saisin tuon ison kuusitukin saattua. Ja sitten tuo Wevorin moottori saa tuon kohtuullisen kevyt alumiinirunkoinen. En tiedä miten se kestää sitten pitkässä juoksussa. Pelaako se enää ensi kesänä, sitähän me emme vielä tiedä.
Mutta mä vien tuon kotiin ja rupean siellä tekemään omia tarvesahauksia. Kaminapuita pitää ensi talvena sahata YMS. Pikkusen iso ruokainen tuo on, mutta jos tuota purupiikkiä pikkusen saisi viilattua, se tekee tämmöistä niin kuin tomusokeria, eli liian hienoa. Ja saisi kasvatettua kierroksia tuohon koneeseen, niin se voisi se polttoaineen kulutus ehkä sitten pikkusen jopa rauhoittua siitä. Mutta toki 58-kuutinen saha, niin kyllähän se peruskaasarikoneen näistä pensakin sitten vähän sen viepi. Joku 4 desiä meni nytten nuitten alakasvuun. Se on aika paljon. Mutta ei muuta kuin pitempää laippaa tuo. Ja tosiaan pitäisi nyt päästä kaasaria säätää, että saisi sitä kierroksia kasvatettua sitä H-ruuvista. Ja sitten kun se ei mennä kuumana lähteä tuo sahaa käymään, siinäkin pitäisi vaan sitä L-ruuvia sitten pikkusen kääntää. Mä epäilen, että se ei saa tarpeeksi bensaa silloin, kun se on kuuma tuo kone. Se ottaa liikaa ilmaa siihen ja se sitten vähän niin kuin tukehtuu. Mutta se ei tuluppaa kastele, niin siksi epäilen, että se ei saa tarpeeksi bensaa. Pikkusen ruuvata pitäisi. Tuko josta meisseliä nyt mukaan. Siinä on kuule komeita kontorta lankkua. Ydinpuu tuli tuosta. Tuo kun pannaan kuivuessaan, kun se on vielä tuore, niin se läkee höylän läpi, niin se on ihan oivallista lankkua. Tuossa tulee nuotion ympärille penkki. Tuommoinen vähän kappeammalle perperille oleva jakkara. Heittäkääpä mielipiteitä asiaan, miten tuo sujuu, mitä pitää vielä parantaa tai muuttaa tai kokeilla sen laipan lisäksi ja kaasarin säätämisen lisäksi. Mä en tuota huskia en raski turhaan tähän ruveta tuhlaamaan, et sen takia mä hommasin tuon 100 sahan. Tuo varmasti toimii tuossa, kunhan pikkusen virittää. Halapa paketti. Jes, tästä on hyvä jatkaa. Tuotelinkit on siellä videon kuvauksessa, kun niitä kuitenkin kysytään, mistä noita soapi, niin siellä on ne linkit siellä videon tiossa. John moro.